Terve, terve. Tervetuloa seuraamaan Gorillin uutta videota. Ja videon aiheena on siis uusi Mecha Coaster Classi, jota en siis ole vielä hankkinut, mutta tässä videossa hankin sen. Ja sitten jos ehdin, niin käy myös Coliseum Challengessa. En tiedä mitä siellä on. Jotain bossia todennäköisesti, mutta sinne ei yksin kulma kannattanut mennä, mutta minä menen sinne siitä huolimatta ainakin käymään, kun olen ensiksi hankkinut Mecha Coaster Classin. Ja sitten ne tavat, miten ne voi hankkia, niin tässä ne kaikki ovatkin. Coaster Quest, Doom Merkisop, Carnival Fortune. Eli Carnival Fortunesta voit siis saada myös tämän Classin. Ja sinne kannattaa siis mennä. Ja se on Destinystä tai tästä Doomista. Mutta nyt pyöritetään tätä ja katsotaan, tuleeko sieltä mitään. Sieltä tuli Sunlord and Lady. Ei tullut klassia, mutta ei se mitään. Sitten mennään takaisin Battleoniin. Okei. Join Battle on. Noin, menihän sinne. Niin kuitenkin, anteeksi, nämä pitää laittaa pois kanssa videon ajaksi. Kaikki tuollaiset. Ja tosiaankin siis. Sitten katsotaan. Tai oikeastaan laitetaan pankkiin nuo tavarat, mitkä juuri sain. Niitä en tarvitse. Ja Se Sun Lady nyt on. Tuossa. Pankki sekin. Sitten on toinen vaihtoehto. Doom-merkestä ostat sen täältä, sen saa. Mecha Coasteri maksaa 30 fortunen potionia, aika vähän. Nyt tässä on sitten semmonen juttu, että nyt olen alkanut miettimään, kumpi on parempi vaihtoehto, Alpha Doom Omega vai Mecha Coaster. Kuulin, että tämä on aika hyvä, että onko sitten parempi kuin tämä. Who knows? Kuulostaa aika tasaväkisiltä klasseilta ja aika samankaltaisilta. Jos on ihan väärin ole. Tietysti tässä Mecha Coasterissa vähän niitä bonusjuttuja, esimerkiksi just se First Strike, eli ensimmäinen autoatakki-isku on iso. Ja niin merkisopista sen saa. Ja sitten on kolmas vaihtoehto tehdä questilla, tai hankkia questilla. Siihen tarvitaan Coaster Armori siis, että se voi hankkia. Energy Orbin saa Airstormista Lightning Ballilta. Ja mikäli se oli Lightning Ball, muistaakseni. Sitten saa Mecha Coasteri. Tämä on kaikista paras vaihtoehto. Siis kaikista hyödyllisin tavallaan, koska sä oot saanut Armorin, niin sit sä saat sen Classin perin. Tavallaan oikein ilmaiseksi. Mut jos sä saat sen Wheelistä sen Classin, niin sä et saa sitä Armoria. Mut jos ei sitä Armoria tarvi, niin ei siinä mitään. Itsellä siis on tämä setti, eli kypärä ja Armori. Ja se on täällä jossain Sojin kohdalla. Voi mennä helposti kyllä ohi. Tuossa se onkin. Noin. Sitten otan questin. Siitä noin. Ja sitten menen tuonne Airstormiin. Ja kyllä, Airstormiin. Lightning Ballit ovat käsittääkseni siellä alhaalla. Täällä jossain. Sitä en tiedä, kuinka vaikeaa niitä orpeja sitten saada niiltä, mutta täältä ne kuitenkin saa. Joten täältä hankitaan ne myös. Lightning Ball, siinähän se onkin. Kuinkaan vaikea mahtaa olla. Jaha, ei kauhean vaikea se siitä sitten. Tai sitten voi olla, että mulla kävi hyvä tuuri. Todennäköisesti se on aika helppo saada. Sitten takaisin Battleoniin. Jostain syystä tämä nyt tykkää Battleonista. Tästä mä kirjoitin sen taas väärin. Ei se siitä johtunut. No niin, se on suoritettu. Katsotaan onnistuuko tää tälläin. Mä laitan tän Coasterin nyt tonne. Pankkiin. Mä en viittis kauheesti ostaa mitään tilaa enkä
Muutakaan laitan sen pankkiin ja katsotaan miten käy. Nyt se valittaa siitä vaatii. Jaa, en näe, että se vaatii sen. Jännä juttu. Ei sitten mitään, ei se onnistunut tuolla. Nyt tiedätte sittenkin sen että ei, senkin tiedätte, että ei se onnistu tuolla. Laittaa sitten pankki. Tai otetaan pankista pois. No ei sitten. Siinä sitten. No niin, se on siinä. Nyt toi pitäisi saada... Siinä on se ongelma, että mä en saa sitä pankkiin. Onks tää kertakuesti vai? Ei, mutta tosiaankin, nyt mä en saa sitä pankkiin, nyt täytyy mennä tänne Hydraan. Enkä mä saa sitä reppuunka. Anteeksi. Väärä paikka. Täältä. Hydraan. Ja noin. Sitten. Vielä tarvitaan toinen esine. Koitaisin nyt spammata nopeasti. Ellei tästä me jo inventory full, ei mahdu. Kyllä sitä tilaa varmaan täytyy ostaa kuitenkin. No niin. Siitä tulikin vähän enemmän sinne. Noin. Jousteri. Sinne ja... Klassi itselle. Kiitos. Joo, tosiaankin. Mä kuulin vähän semmoset, että eräs henkilö nimeltä Jemuli käyttää tota Fighter Enhancementsia tässä klassissa. En tiedä sitten, että onko ne hyvät. Se on ihan mielipidejuttu. Tää on physical klassi kuitenkin. Niin saattaa olla, että se on hyvä juttu. Saattaa olla, että se on huono juttu. Mutta minä ainakin laitan Arrogarin mukaan Full Luckin, koska se ei näyttänyt kauhean pahalta. Enkä mä usko, että se kauheasti vaikuttaa siihen, se Fighteri. Siis en tarkoita, että se vaikuttaa, että se vaikuta mitään, tarkoitan nyt sitä vaan, että ei se kauheasti varmaan sillä ole merkitystä, onko se Fighteri vai Lucky. Kyllä sillä tietty pieni merkitys aina on, mutta en usko, että se kauhean paljon vaikuttaa. Mutta sitten kuitenkin, no mä museoimoin nyt me tai menen ihan varmuuden vuoksi. Mä en täällä mitään uusia kamoja hankkimaan, ja mitään sellaista. Mä aion laittaa tälle nämä, mitä mä käytän Juninillakin. Mä nyt tarkistan vaan, että mulla on oikee Lucky Enhancementsi. Eli Spiral Karve. Mun tossa miekassa. Tässä. Just se pitäisi ollakin. Eli noin tosiaankin. Laitan ensiksi Classin Enhancement. Täällä on Birthday Shop muuten tullut kans. Se luki tuolla Design Notesissakin. Käyn sielläkin kohta. Mekha Jouster siinä se onkin. Sitten laittaa ne päälle. Tämä. Ja... Legionitan kloakki. Ja Kalar Polk. Sitä en tiedä, että minkä damakerangin asetta sopii, mutta minä laitan tämän. No niin, sitten vielä. Ja sitten vielä noin. Se klassi päällä. Se on kykkönen nyt. Noin, siinä se on. Hankittu. Sitten mennään tuonne Battleoniin. Ja käyn siellä. Ja Anubivox mennään sinne vaan. Sitten katsotaan tuo shoppi. Siinä on Jouster Classi, mutta se on Birthday Gear. Siinä on Rorotti, mä oon kattonut sen jo kerran. Siellä voi olla uusiakin. Sitten siinä on joku Birthday Gear. Keep this note because soon it will unlock actually bet with either shop request. Joo, mielenkiintoinen lahja. Voisi ostaa sen tässä videossa itse asiassa. Loppuu vähän tilaa kyllä vaan. Ostan pankkiin lisää tilaa, vaikka siellä nyt yksi näyttäisi olevan. Laitan sinne pari pankkitilaa. Ja sitten sinne laitan jonkun esineen, tai kaksi esinettä itse asiassa.
laita vaikka tuon Compass Dropin niitä pitkän aikaan tarvinnut ja Good Soul, että niitäkään ei varmaan koskaan tule tarvitsemaan. Syystä silti laitan sinne. Sitten ostan tuon sieltä shopista sen. Noin, en tajunnut tätä ideaa vielä. Mutta se maksaa 15 tonnia, joten todennäköisesti siitä on jotain hyötyä kuitenkin. Pidän sitä tuolla repussani sitten. Joseph Road, take it. Joo, tosiaankin sitten mä näin statseihin. Ja mitä näin skillit sitten tekee. No ei vaan, hei mennä oikeesti niihin. Mä menen niihin nyt tässä videossa vielä. Mä testaan tässä videossa tätä klassia, mutta en mä näihin sen enempää mene. Katon tässä nyt kuitenkin statsit. Ja ensimmäisen skillin. Eli no noista nyt ei ota mitään silloin, mitä tuo tarkoittaa. Moderate attack that can puncture your target's armor with enough momentum or knock your opponent off balance with enough precision. Ja ei sanonut yhtään mitään. Mutta another so basic attack, thought to all chosters, deals bonus damage on your first strike charge, has a chance to stun off balanced targets. Ja tää on varmaan sitten mikä tekee sen ison iskun ensimmäisen. Ei siitä sen enempää. Katsotaan statseja sitten. Joo. Eli kaveri sanoi just yhdessä vaiheessa, että hänellä on critical 33. jotain. En tiedä mikä hänellä on, mutta joo. Ei siitä sen enempää. Itse asiassa täällä on aika oudet statsit, jos muuta kysytään. Siis tällä on hit 100, älyttömän iso. Haste on, no ei mikään paras, mutta kohtalaisen iso myös. Sekin on aika outo. Critical, tosi iso. Jos se nyt ihan väärässä, niin tällä on enemmän kuin tuolla Carclasherillä. Se on outo. Ja sitten evasion. Aika iso. Mutta se evasion chance for caster classes, mutta ei se mitään. Mutta se siitä sen enempää sitten. Ja hän metin iso kuitenkin tuo evasion loppujen lopuksi. Kyllä täällä on space stat sinne niin 138 evasion. Ja luck. Mikäs sitä hastiin nostika sitten? Eikö kritikaali? Tässä. 138 base. Aika. Sitten nostaa hitsiä. No ei sit sen enempää. Mennään tonne, just tänne paikkaan. Käydään nopeasti täällä. Katso mitä täällä on. Ja tutun näköinen paikka. Täällä on questejakin. Voikohan näitäkään tehdä? Mahtaakohan nää olla semmosia? Nää ei oo kertakuesteja varmaan, en mä tiedä onko se mitään järkeä. Loppujen lopuksi sitten. Mahtaa nyt sun mitään järkeä. 50 levelistä. Ja nämä esineet, nämä. Niin jos haluaa tämmösiä. Nää ei oo rareja kyllä. Niin ei tää ole mikään ihme paikka mulle, mutta anteeksi, lukiksen Ogre? Äijän nimi Ogre. On teki tutun näköinen jätkä. Tutun näköinen kyllä. Vähän on toi, vähän niinku tulee mieleen oikeesti toi Tekkenistä se hirviö, Tekken kolmosta. Ogre. Kuitenkin. Tekken on se tappelupeli. Mut kuitenkin, joo, tosiaan. Täällä mitään on. On huijausta. Ei vaan. On täällä jotain tappelijoita. Katsotaan. Joo. Tossa on noita levelitkin laitettu. Mennään Primarchi. 594 tonni. Juu. Ei siitä sen enempää. Siitä vaan tappaamaan sit. Joo. Kiitos. Tää video oli kuitenkin tässä nyt. Kiitos kun katsoitte. Seuraavassa videossa käsitellään enemmän Mechajousteria. Kiitos kun katsoitte ja morjes.